Mukava keli on noin muuten paikka pikkusen märkä, mutta... Niin, mutta eihän se kun on lämpöiset paikat lähellä ja muuta. Ja kun ei tää nyt silleen oikeesti sadaa, että vähän tuommoista tihutusta. Mä tuotiin sajettakin mukaan siihen, mutta näistä laittanut. Mites muut? Ei. Kävittekö työ siellä ongella? Käytiin. Saitteko mitä? Saatiin 1 ahven ja 1 särki ylös asti ja 1 särki Meinas tuo. Niin, tai siis oikeastaan sainkin sen jo, mutta niin sitten meni siinä solmuun ja sitten kun sitä selvitettiin, niin sitten se putos sitten silloin, mutta No siinä se kokemus lisääntyy, että siimatkin voi mennä soloon. Niin. Kyllä 2 poikaa. Ja. Se oli kaverinsa siihen. Ei. Niin, tai innostunut sitten, että kun kerrankin kun pääsee, niin että lähde sinäkin. Niin. Sehän on ihan oikein. Niin olikin. Mä sanoinkin, että ei mitään, että käy oikein hyvin. Nyt se rupee satamaan. Nyt otetaan tämä ylös ja mennään satamaan. Joo, eihän meitä pettele mikään. Kummaltaks laajalta sä otat? Tästä mä otan, kun se on tuo kamerakin. Sieltä puolelta otan. Ensimmäinen kala näkyy. Tää? Ensimmäinen kala näkyy tuossa. No voi. Siitä se alkoi. Sano. Suutari nälkää. Tuollahan luulisin. On se on. Enää pitää sun painaa pois tuolta niin. Sitten. Se menee... Ei kun mä ajattelin, että sä veät sen Niin, painoa. mutta kun se verkko... Ai niin se on. Ne on mennyt siinä. No joo. Tuon. Nyt minä tästä. Tuonne vähän eteen. No. Kato rapu. Pistä sinne ulkopuolelle se. Kun mä Lähtisikö? niin kuin aika vähän näköisesti. Joo, no otetaan. No lähtee, niin kyllä se. Aika iso. No ihan on, kun älä nyt. Minä yritän auttaa sua. Otsikois joku... Puukkokin mulla on täällä. En mä... Teet vaikka reikiä verkkoon, se tuntuu. Kun mä saisin nyt tosta lähteä. Se on siinä on pari tossa, niin... No kun mä saan tuolta saksen takaa. En mä nyt uhittele niitä saksien kanssa. Oikas pois nyt sieltä. Kyllä ei sinun kannattais tähän verkkoon sotkeutua. Elä nyt sillä.
Saksellas tulee siihen, kun vaan huonompaan suuntaan mennään, kun se tutti sörkkiin. No nyt ei oo ku enää kuin tuolla nuo. Syksyllä tuodaan tähän mertoja, laitetaan niin... No kyllä me vähän voitais yrittää, joo. Umpeen kaikenlaiset Kiina-ihmeet tähän laitetaan. Joo. Joo. Se. Miksi siinä on pitänyt tommosia piikkejäkin laittaa tohon? Että kun se ei mennä nyt. Nyt ollaan lähellä. Nyt ollaan lähellä. Nyt harkitset sitten mihin päin heität sitä. Joo, sekin on totta, mutta Taka. tää on varmaan jo, jos ei syöntikokoinen, niin lähellä. Hyvin lähellä. On se 10 senttiä on se alamitta. No kyllä tää Se on niin lyhyt, mä viime syksynä mittasin oikein, että ne, kaikkihan ne on sen mittaisia, ne pienemmätkin mitä mä otin tuosta silloin. Niin. Kuvittelin, että ne on niin perkale. Mullahan oli 12 ja 13 senttisiä kaikki mitä. No. Niin, okei. Että ei siinä ole vaaraa, niin suurta vaaraa, että liian pieni. Joo, niin, että niin pieni mikä ei. Niistä ei enää viiti ottaa niin pientä. Ei tuu mieleenkään. Joo. Kaikki vegetaatiset ja kaikki laitettavat. Joo. Se onkin niin lämpöiset veet silloin ensikseen silloin kun se alkaa, että ei vielä tule verkolla paljon mitään. Muuta kuin niitä rapuja. Mä kävin vasta eilen aamulla laittamassa. Perjantaina oli niin kova tuuli, että ei Niin oli. Mäkin sitä ajattelin, kun ei mitään kuulunut, niin että hyvä vaan, että Joo. mennyt, kun oli vähän huono. Mutta sitten mä kävin eilen aikaisin aamulla. No iso. Leikattiin, mutta se on aamu. Ja iso. Joo. Ne karhustot tuolla päin hiekkateitä, niin se oli ihan semmoisella lillingillä tiet. Sato vettä siihen. No, sielläkin. Lahna. Tuo oli jo semmoinen savulahna. Tai sulla taitaa olla tuo pienempikin savulahnan kokoinen lahna, kun jos Kyllähän se... pöntön laittaa. Niin. Niin sama kai se on. Pienempikin lahna laittaa. Siellä vaikka purkkiinkin pistetään. Niin. Mitä? No siinä joku tulee, kun kuplat näkyy, niin näkyy kuplat tosta tuli, kun se, niin mä ajattelin, pakko siinä kalaa. Miksi ne sanoo sitä? Tuomi, kun tuomi kukkii nyt, niin se Niin, lahna jotenkin liittyy siihen. Joo. Niitä on niin monenlaisia nimityksiä sille lahnalle, kun se kutee pitkin kesää. Niin, mutta että ehkä tää on nyt sitä osuutta sitten siitä, kun tähän tuomme kukintaa. Oi, kuha. Siellä oli kuha. Se oli kuha. No, kuhakalasta. Niin. Mä just keskustelin tuossa jonkun
kalastajan kanssa tuli kalastajosista, niin se moitti kuhaa hirveästi ja että kun ahventa tulisi, mutta kun tulee vaan pelkkää kuhaa. No tulee, meille tulee molempia. Meille tulee molempia, tämä on hyvä. Joo, ei sitä kyllä se nyt passaa tämmönen. No, elähän nyt rupee siellä, kun tekee kaikkia noin. Vieläkö käsi juilii? Ei oikeastaan juurikaan. Ihan jossain, jos on Joku tietty asento. niin lähes pitkänä ja sitten kovasti tekee, niin sitten Joo. ei aika hyvä. Ei mä juuri muistakaan. Varmaan pelastus, että on muuten on muut lihakset silleen Niin kunnossa. niin. Joo. Ja varmaan sit se, että se meni kerrasta poikki sen jänne, että Joo. sitten selkeä. No ei niitä nyt sitten enempää tule. Tuossakin. On hyvät kalat tuli. No mitä lintuja on nuo pienet linnut, jotka tuossa Niin. eihän ne... Liekö pääs? No kun minä sitä justiin, että ei katse nyt pääskö ne vielä. Mutta kyllä no ja vähän niinku ääni. No näyttää näin. Mutta tuleeko ne tuommoisessa parvessa? No ne tänne järvelle, kato kun ne hyppysiä haiskelee tuosta ne rakkaparat, niille ei ole vielä oikein paljon hyttystä. Se voi olla, että muualla ei ole. Niin. Ja tästä järveltä, kyllä ne niitä on. On. Ihan kuulostaa. Mutta paljon niitä on, monta kyllä. On. En mä tuommoistakaan koskaan aikaisemmin. En minäkään muista nähnyt, mutta noin paljon olisi. Ja... Niin. Mutta kyllä se sitä varmaan on, että tuossa järven pinnassa saattaa jotain hyttysiä Niin. tai jotain elukoita lennellä. Niin. Eikä nyt järkeä tietysti. Nuokaa huvikseen. Joo, sehän siinä onkin, että niin kun, ei linnut lentele huvikseen Niin. ja tee spurttia Niin. tuolla ilmassa, että ne on töissä. Niin, kyllä siinä joku tarkoitus on. Joo. Mitäs se siinä oikein sytkit? Sytkit. No mä lähden tästä pikkuhiljaa huopailemaan sinne. Joo, mennään. Selvittää tää sotku. Minä tästä eilen kahtoin, niin sun vene näkyy tuolla. Kahtoin, että ei se ainakaan järvellä ole. Oltiin peltohommissa eilen. Ja Tehtiin riistapelto juttuja, ja niinku muokkauksia. Mä olin siinä saarekkeella siinä piilolattien varressa. mitäs elukkata työ ootatte sinne? No, Peuroja. peuroja ja sitten tuollakin se meidän kohdelaji purnuttaa kyykkysiä, niin meinataan ruokkia siihen myöskin sitten. Aha, Niin. Ja sitten Äsken perunamaakin tehdään siihen pikkuisen. Elukoille. No itelle. Niin se samalla. Homo sapiens on se, joka... Käyhän ne mäyrät sen kaivamassa sitä kanssa, jos ei itse kailla. Ja... Niin, no joo, ei viime vuonna ei juuri
käyneet. Oltiin pettyneitä, kun tehtiin vähän niin kuin pitkästi sitä perunamaata siihen ja ei oikein kukaan käynyt. Ei possu eikä määrä eikä kukaan. Että, ja vaikka puolet jätettiin sinne talvehtimaankin. Niin. Ja nyt ne itse asiassa siinä kun muokattiin, niin otettiin siitä sitten siemenperunat, niin ne oli itänyt siinä, niin talvehtunut hyvin, niin otettiin puolet siemenperunoista siitä ja talteen. Ja ensi viikonloppuna varmaan kylvetään, tai niin kuin istutetaan perunat. Niin. Mä katsoin äsken, kun soutelin sen syöttölauta ohite tuossa, että siinä oli lokit, niin ne oli kalanperkeitä, tai niinku syönneet jotain kaloja, ja sitten niillä oli siinä oli jotain perkeitä siinä lautalla. Mä ajattelin, että mähän taidan viedä nyt, kun siivoaa nuo kalat, niin mä vien ne siihen lautalle, niin joku ne sitä voi syödä, taikka sitten ei syö. Sehän oli tietysti, jos tulisi, tässä saisi aikaiseksi sen kamerahomman, niin sehän olisi tuommoiseen hyvä, niin näkisi, että kuka ne sitä syö. Onko se minkki vai saukko, kun siihen tulee vai lokki vai kuka? Siihen rakentaisi jonkun tolokun pistäisi siihen lauttaan, että saisi sen kameran siihen lautalle. Niin, sehän voi olla. Mä oon oksentanut niitä siihen, lokit siihen. No on se, kun ensin mättää kaiket maailmat, niin tulee se paha olo. Niin ja ja ruotoja ja semmosia kerkiä takaa sulaa. Niin kai nyt, joo. Taitaa tehdä luonnostaankin, kun tuo kivilläkin näkee välillä, että siellä on niitä oksennuspalloja. Niin... Joo, niin se taitaa olla. Selkärangan nikamat ja sillä sitten tulee takaisinpäin. Sieltä se tuli, kato, tiedustelija kahtomaan, että ollaanko me pahalla. No kyllä se meidät jo tietää, saatana. Kyllä se tuntee meidät, ei se Mä luulen, että tuo tuntee veneet ihan tarkkaan. Joo. Tuo oli kyllä erikoinen näköistä räpistä. Eilen aamulla, kun kävin, niin kurkia oli paljon tuolla ja tuolla teidän mutkassa päin tuolla ja sitten lenteli tässä. 3 kurkea tuli tuolta tähän ja lensi ja niin se sääksi lähti niitä ohjailemaan pois, että älkää tänne tullut. Niin, ei niillä mitään tappelua ollut, mutta ne kurjet piti kovaa meteliä tai huutoa, mutta selkeästi se niitä niinku sivusta päin se lensi siinä sivulla ja vähän niinku kuvittelee noita sotakoneita, kun ne venäläisiä niin, joo, kun ne ohjailevat, että nyt olette tulossa väärälle puolelle, että niin. Sukkikas kotianne. Hienovaraisesti neuvoo, että tuo nyt päin. Niin. Kun kerran radio osaa vastata. Niin. Se mossautti just ennen kuin tulit, niin järveen tuo tiirä tässä. Jaa. Ihan jossain tässä. Näki jonkun kalan. Niin, joo. Ja mikähän, oliko se viime kerralla, kun oltiin tässä, niin mä näin tuolla, kun se meni tuolle kivelle, niin silloin oli semmoinen tuon mittainen, niin varmaan kuoret tai tämmöinen. Ei ahven kuitenkaan, kun se oli ihan
kiiltävä ja semmonen kapea runkonen se kala. Joo. Nollila. Otetaanpa siitä ensin kuhaa. Kilo 450. Ei se sen iso. Ei oo 1,5 kiloa. Ei. Syönti koko. $850 grammaa. $800. 2 niitä ahvenia oli. Joku 3 on vielä jossain. Ei tuo. No se varmaan se pieni. Pieni Kaikki on suurin piirtein saman kokoisia. Se varmaan sitten tuo on se, mikä on vielä punnittu. Joo, tää on 650. Tulisit silmistä. 650. Niin. Tää on se haale. Ottaisiko sitä lahnaa? No, iso lahna. Otetaan iso lahna, että minkä kokoinen oli tällä kertaa suurin. Ei se oo kuin kilonen. Joo. Se on vaan mittana, niin näyttää niin iso. Niin. No niin, se on semmoinen. Kyllä se 3 kilon lahna on aika iso. On se. Joo. Ei niitä enää, ei täältä saa semmosia lahnoja. Ei. Kyllä musta vähän tuttu. Täytyisi ottaa kyllä joskus oikein harva verkko semmonen piste, semmonen missä olisi 150. Out. Syöttölautta siinä. Sen on lokit vallottanut. Lokit vallottanut syöttölautan. Mä tajan laittaa niille vähän noita kalanperkeitä. Kalanperkeitä pistetään lokille, niin eihän sitä tiedä, jos ne syödessä. Noin. Sielläpä on. Sielläpä on nyt sitten kalanperkeet.